Joo. Moneskos yö se nyt oli? Oliko se peräti 8. Keli oli aivan hirvittävä. Se satoi eilisiltana vettä ihan kaatamalla ja aamuyöllä satoi vähintään yhtä paljon ja metot aloitti soimaan 3 jälkeen heti hirmu laiskasti. Koppelot tuli tuohon päälle joskus kello 3.21. Ja minä jo arvelin, että nyt se on tässä, mutta vaikka eilen sanoin, että kelillä ei ole merkitystä, niin kyllä sillä näköjään on. Valehtelin. Ei tämä ole valmis tämä homma vielä. Ja koppelot vähän aikaa oli tuossa puissa ja vaihtelivat paikkaa, niin mun mielestä ne lähti sitten pois. Eikä nuo kukot kaikkein innostunut kerta soimaan, niin tuolla kummun takana, missä eilisaamuna olin, siellä oli edelleen hyvin kiivasti. Koko sen kaatosatteen soi yksi mehto, mutta muuten oli hiljaista. Ja tuohon tuli vähän ennen 8 vielä se pyrstöpuoli mehto tuli tuohon soimaan tuohon vähän matkan päähän. Mutta se satoi silloinkin ihan kaatamatta vettä, niin se sitten käveli tuonne taakse ja hävisi nalon näköisenä sinne. Ja sitten tämä ainut, mikä soi vielä siihen asti, niin se lähti tästä vierestä pois ja meni jonnekin. Että meneekö tympeää yö oli. Aamuyön hämärässä mietin, jotta kyllä minä oikeasti lopetan tämän, mutta miten sitä nyt semmosia ajatuksia aina tullut pian? En tietenkään minä tätä lopeta, nyt tämä vasta alakkaan. Silloin kun se oikein viimeisen päälle tärpillään tuo homma, niin minä olen joskus nähnyt, kun keli on ollut semmonen, että on miettinyt, että kannattaako mennä mehtää ollenkaan. Ja on kuitenkin tullut lähettyä, niin ne on soinut älyttömän hyvin muun muassa 2015, kun se oli, kun olin tuolla muutamassa toisessa soidin paikassa, niin silloin tuuli erittäin kovasti aamulla ja satoi vettä ja ne parittelikin silloin aamulla ja se ei vaikuttanut millään tavalla niihin lintuihin ja niiden virreystilaan, mutta nytten niin kyllä vaikutti kovasti. Et se vähän riippuu siitä, että miten pitkällä se soidi on. Näköjään monesta muustakin asiasta. Minun ihmetyttää edelleen, miksi nämä linnut on tässä näin levällä. Että yksi sopi tuolla ja toinen sopi tuolla ja kolmas sopi tuolla. Ja niitä kuitenkin on 10 lintua, mutta tämän laidan havainnointipaikkaan pystyy havaitsemaan vain ehkä 5-6 lintua. Kun vaihtelee paikkaa, että eri öiden perusteella tiedän, että missä suurin piirtein niitä se on. Mitä tuolla eteenpänä on, niin sehän on täysin kysymysmerkki. Ja no koppelot on pakkautunut tänne päin, niin luulen, että ei mitään hirveän kiinnostavaa. Taikka sitten niitä koppeloita on enemmän ja täällä on jo vain muutama, mutta en usko siihen. Niin, sitä kysyi eilen sitä nimimerkki T3 muistaakseni sitä kananhaukasta ja meton soitimesta. Ja minä en jaksanut sitä kirjoittaa sen enempää, koska se on tullut pitkä tarina, mutta mulla on muutamia esimerkkejä siitä, että miten ne elävät keskenään tässä. Ja tämä esimerkiksi tämä soidinpaikka, niin tämähän sijaitsee kananhakan reviirillä, tuossa on asuttu pesä aika lähellä. Ja minä viime keväänä löysin tästä paikasta semmoisen pelikukon, ei mikään iso ollut, mutta kuitenkin semmoinen kevyempi sarjalainen kukko, niin sen oli kananhaukka tappanut tuohon lähelle, mutta muuten en ole kyllä törmännyt niihin, enkä ole törmännyt itse asiassa kananhaukan tappamiin koppeloihin, koska soinnin paikalla tainnut juuri kertaakaan, mutta olen sitten nähnyt 2 kertaa, kun kananhaukka on tullut metoon soitimelle, ja toisella kerralla se ajoi, silloin oli kova mehto vuosi, niin se ajoi ison ryhmäsoitimen lentoon aamulla. Mutta ei saanut yhtään siitä. Koppelota varmaan yritti, koska niitä oli ihan helvetisti. Ja toisen kerran, joskus 2010-köhän se oli, niin kananhaukka 2 kertaa suoritti matalalla lennon 2 soivan ison kukon yli, mutta ei uskaltanut tarttua. Eikä metot edes lopettanut soimasta. Että
toinen melkein koppi, jos mulle siivet levällä sisällä ja kahteli tälleen pääkerrossa ylöspäin, että tota, mikä sieltä on tulossa, mutta ei välittänyt. Sitten yhden kerran tällä samalla paikalla, mutta kun tämä soidin sijaitsi silloin tulla entisessä paikassa, mistä se on tähän siirtynyt, niin olin aika aikaisessa vaiheessa keväällä siinä tienlaajassa seurailemassa, ja siinä oli yksi kukko sitten soitimen jälkeen aamulla hakoamassa siinä aukolaita puussa, niin kuulin jo kanahaka äänen eteenpäin, ja sitten näin kun vanha naaras tuli sieltä matkalennossa tai tähysteli mitä lit lennelykkän, oliko saalistamassa vai menossa pesälle, ja se lenti suoraan sen meto yli noin 20 metrin korkeudesta ja mehto oli latvassa ja varmasti molemmat näkivät toisensa, mutta kunnioitus oli sen verran suuri niillä molemmilla tosiaan kohta, että mehto hyppäs yhden oksan väli alemmas latvasta ja kanahaukka ei hyökännyt, vaikka olisi voinut yrittää. Ja mehto jatkoi hakaumista siinä ja kanahaukka meni omille teille. Että semmonen on. Ja melkein samassa paikassa, niin noin, no voi olla 15 vuotta sitten, niin olin yhden tutun pystykorvan kanssa metällä ja pakkas iltapäivänä niin iski tuota kanahaukka ison meton selekkään koiran haukussa. Ja tota, ne tulivat minuun vastaan sille, että se mehto lenti ja kanahaukka oli sen selässä kiinni ja ainakin 200-300 metrin matka ja putosivat sinne 60-70 metrin päähän kankaalle ja helvetisti tappelivat siinä ja sitten lopulta molemmat linnut lähti eri suuntiin. Ja väittäisin, että sitä kanahaukasta melkein enemmän jäi siihen kankaalle höyheniä kuin sitä metosta. Että semmosia kokemuksia, että teerihän on kanahaukalle aivan eri tason ravintokohde, että sehän on kun nakutettu sille, mutta iso mehto on hankala otettava. Ja väittäisinpä, että siinä on suurin syy, että miksi ne eivät ole kiinnostuneet. Nehän voisi yrittää ihan hyvin niitä täältä ja varmasti ne kanahakat kiertelee ja tietääkin näitä paikkoja, mutta ylipäätään hirmu harvoin täällä muita petoja kyllä tapoa siellä. Täällä meton soit. Sillä keino. Huomissa aamuna jatketaan. Olkaahan kuulolla.